Stratovarius Raumalla, tervetuloa hyvät herrat. Kiitos. Se on bassonsoittaja Jari Kainulainen ja sitten on uusi vokalisti, eli Timo Kotipelto. Uusi. No, uusi ja uusi. Niin. No joo, uusin joo. No, mitäs teidät on saatu Raumalle? Tämä on aika ihme juttu ainakin hevidikkareille, niin Suomen pyöreäksi. Miten Stratovarius löydetään Raumalle? Tuosta Tampereelta tultiin linja-autolana. Siitä voidaan tietysti syyttää tai kiittää, riippuu miltä kantaa asiaa katsellaan, niin keikkamyyjää. Mutta Suomessahan on tilanne se, ettei hirveästi ole kuitenkaan keikkapaikkoja, joissa voi soittaa. Tää nyt oli yksi mahdollinen ja sopi tähän meidän aikataulut. Me tehdään tää 5 keikkaa Suomessa ja sitten lähdetään Eurooppaan. Että taloudellisesti tää ei kannata niinku bändille ollenkaan Suomen rundi. Että se on ihan niinku käden... Kiitos faneille. Joo, kiitos faneille, jotka on ostanut meidän levyjä. Ja samalla saadaan tietysti treenausta itse siinä. Nyt ollaan Raumalla ja ei siinä sen kummempaa. Kukas paljon episodeja, eli tuoreita levyä on myyty? Kaiken kaikkiaan. Niin. Kaiken kaikkiaan. Varmaan pikkasen vajat 100 tonnia varmaan. Yli 85 oli ainakin mennyt kuukausi sitten. Se on ihan mieletön määrä, koska siitä on niin lyhyt aika, mitä se on ollut markkinoilla. Niin. Se on ihan hyvin. Kyllä. Ollaan tyytyväisiä kyllä. Stratovarius on kokenut aika mielenkiintoisen muodonmuutoksen tässä suhteellisen lyhyen ajan sisällä kuitenkin. Teistä tuo eräänlainen muukalaisleikijänä vähän SM-liigan tyyliin. Joo. Mites tää homma toimii? Teillä on Sakemania ja teillä on ruotsalaista ja nyt sitten kolme karpaa siellä Suomesta. Erittäin hyvin toimii kyllä. Etkä tuossa niin hyvin hommansa kyllä, ettei ei ole mitään ongelmia. Sehän siis, eihän me niinku sillä lailla etsitty jäseniä, että ne ei saa olla suomalaisia. Mm. Meillähän oli Suomessa lehdessä ilmoitukset, mutta kun se on kuitenkin, soitetaan tietynlaista musiikkia. Suomi on niin pieni maa, että sitten että se on tosi hankala löytää siitä semmoisia soittajia. Sitten vielä ei kuitenkaan, bändi on sanotaan nyt sillä tasolla, en sano millä tasolla, ettei tule pitää starvailuja. Niin, että on kuitenkin jollain tasolla, niin pitää olla sitten taas rimaa pitää niillä soittajien suhteen, että ei voi ottaa ihan naapurin kalleja ja villejä soittamaan, jos ei ne oikeasti osaa soittaa. Et se oli vaan semmoinen ratkaisu, johon päädyttiin näistä syistä ja kaikki on mennyt kyllä todella hienosti, yllättävän paljon paremmin. Nyt on, vaikka kuulostaa kornilta, niin eka kerta on niinku oikeasti bändi, että on bändi henki. Viimeksi oli sellaista vähän, oli niinku kaksi leiriä tuollaista. Legioona-leiriä tietenkin silloinkin jo. Aivan. Et meidän fanclubihan on Legions nimeltään, että ihan hyvä sanonta kyllä. Kyllä. Niin toi Jens Johansson ja sitten vastaavasti Jörg Mihal. Eli ruotsalaiset ja saksalaiset tässä joukkueessa ovat kovien bändien takaa tulleita hemmoja. Eli sieltä löytyy Yngwie Malmsteenia ja Running Wildia. Joo. Minkälainen teidän mielestä on kaiken kaikkiaan kovissa bändeissä tällä hetkellä musiikillinen taso noissa soittajissa? Onko se kehittynyt esimerkiksi vuosien varrella? Eli osaksi heavy bändin jäsen tällä hetkellä soittaa? Kyllä. Joo. Kyllä se voi sanoa, että kyllä se on se korkea, mutta kyllähän se pitääkin olla korkea, että se on hyvä. Soitto kuulostaa muuta aika huonolta, jos ei osaa soittaa. Sitten se on kuitenkin tietysti, no mikä lasketaan heviksi, mikä lasketaan rockiksi, mikä on progressiivista. Se rajat on silleen. Mutta se, että tällaisessa musiikissa ainakin, meillähän on, no itse on hankala arvioida, että minkälaista, mutta tämähän ei ole ihan semmoista perusjunttaheviä, eikä 70-luvun purple, vaikka vaikutteet on sieltä kieltämättä. Mutta että tässä ainakin kyllä. Mä pystyn ainakin laulajana, mä voin kehua soittajia meidän bändistä. Meillä on hemmetin hyvät soittajat, kuten basisti. Ja kiitos. Ja laulaja. Ei soittajat. Niin, soittajat. Soittajista puhutaan. Sä sanot sultas. Joo, mutta se on eri juttu. Sitten jos mennään just, mitä prokempaa mennään periaatteessa, niin ehkä sitten täällä on kovempia soittajia. Sitten taas se, pitää se raja olla taas siinä, että soitetaanko soittajille vai soitetaanko jengille. Vaikka meillä on hankalia teknisesti biisit, niin silti me soitaan niinku faneille. Että ne biisit on biisejä, eikä ne ole vaan sitä yksittäin tilulilua ja rummunmätkettä ja tällaisia. Tässä on se juttu. Niin, bändin isähahmo, sielu Timo Tolkki, joka ei ole paikalla, elpaa tuo yläkerrassa ilmeisesti rankka Tampereen keikan jälkeen. Se oli aika rankka. On kitaristina todella kova taso, eli ilmeisesti kun bändin isähahmo on noinkin kovaa tasoa, niin hän voi vaatia myös sitten perheeltään samaa. Joo, kyllä vaatiikin. Se ei, mun mielestä se on ihan niinku oikein, että ei me lähdetä etsimään niinku mistä aita on matali. Tarkoitus on, että pitää jonkinlainen rima. Sama koskee levytystä, esiintymistä, kaikkia juttuja, mitä me tehdään. Et totta kai huumoria pitää olla, mutta sitten, että
että jos tehdään musiikkia tosissaan, niin sitä tehdään tosissaan, joka Suomessa ei välttämättä ihan joka bändillä ole se tärkeä juttu. Että se on tää muu sitten, tämä bailaaminen ja tämmönen. Sitäkin esiintyy meidän bändissä, mutta kuitenkin rajat. Mm. Ilmeisesti tämä saksalaisvahvistus on teillä aika huumorimies, mitä mä oon muista haastatteluista saanut rivien välistä lukea. Ehkä mun mielestä menee kyllä silleen, että se on tämä meidän ruotsalaisvahvistus, se on huumorimies, se on hullu. Tämä saksalaisvahvistus on vähän semmoinen jäykempi. Joo, mutta nyt on tapahtunut jo sitä niin kuin koko ajan, mitä muutama keikka nyt tässä on ollut jo. Koko ajan tulee enemmän bändi. Et kaikki niin kuin rupeaa enemmän relaamaan, kukaan ei tarvitse vetää mitään rooleja. Et se on niin kuin mut kyllä täytyy sanoa, että Jensson, sillä on kyllä aivan uskomaton mielikuvitus. Se on koomikko. Me luultiin, että me ollaan pahoja, mutta kyllä se vetää aina niin kuin pinnat kotiin. Että. Kyllä. Sitten se on niillä tietysti, kun Ruotsissa asunut ja skandinaavinen huumoritaju, niin se on tietenkin vähän perversiä. Mennään tuohon Tampereen keikkaan, mikä teillä oli eilen perjantaina, niin minkälainen oli fiilis siellä? Erittäin hyvä. Kyllä. Tosi hyvä meininki siellä keikalla. Siellä oli ihan nappi. Se oli se Tulliklubi, eli se klubin puoli. Joo. Kai se Tulliklubi silloin, no, sekin on. No niin. Se oli ihan täynnä, että 200 ennakkomyytä ja olisiko ollut joku, en tiedä, 400-500 ihmistä. Mutta se oli ihan, ei ole Suomessa ikään ollut meillä tuommoista. Vaikka me oltiin viime vuonna juhannuksena numeroinnissa, siellä oli tosi hyvä meininki. Ja nyt sitten Tavastialla keväällä oli, niin kun nyt rupeaa olemaan oikein siis faneja, jotka tietää biisit laulaa messissä. Että ei ole sitä normaalia sellaista muusikkomeininkiä, että ollaan siellä takana ja tehdään muistiinpanoja ja lasketaan virheet. Niin just. Mä heitin tekemään virheitä tehdä. Ei, mutta nyt täytyy sanoa kyllä, että Tampere oli tähän mennessä niinku ihan kovin juttu Suomessa. Et se oli semmoista samaa meininkiä melkein, mitä on niinku Kreikassa ja Japanissa ja tuolla muualla. Et erittäin hyvä jengi. Tämä jotenkin on saanut noista jutuista kaikissa lehdissä, mitä nyt on yleensä käsitelleet Stratovariusta, niin lukea sellaisen fiiliksen, että Suomessa ei ole teitä arvostettu tarpeeksi tähän mennessä. Ei välttämättä teidän mielestä, mutta niin kuin julkisen sanan mielestäkin te olette olleet liikaa aliarvostettuja. Mitä mieltä olette tuosta? No kyllä se vähän niin kuin silleen on kyllä. Nyt aikaa tietysti tulee niin vähän et se, arvostusta. Mutta eihän me olla ainuuta, että on niin kuin nämä muutamat muut suomalaiset bändit, jotka niin kuin myy oikeasti ulkomailla niin, että voi sanoa, että myy. Eikä vaan selitellä, että isot Ilta-Sanomien lehtijutut, se teki sitä ja sitä siellä ja siellä ja oikeasti ei tehty yhtään mitään. Mm. Että tämähän on se suuntaus. Et ehkä nyt sitten niinku media rupeaa niinku vähän, ottaa vähän niinku järkeä päähän katsoa, että onko asialla mitään perustaa. Mutta niin, en tiedä ollaanko sitä aliarvostettu. En mä tiedä, mua ei haittaa yhtään, vaikka ei kukaan kadulla tunnistaisikaan, vaikka sit muualla menisi mitään luja. En mä sillä lailla rauhassa. Niin, sillä lailla tätä julkisuutta tavallaan kaipaa, mutta se on paha sana, mutta ihan heviä nykymaailmassa, niin ei sitä niinku soiteta edes missään. Katot ihan vaikka radiomafian soittolistit ja kaikki. Eihän se ole ihan naurettavaa oikeasti, siis se on täyttä pelleilyä. Sitten katsoo kuitenkin listaa, niin siellähän on heavy-bändiä. Nytkin on listalla heavy-bändiä, en muista mitä, mutta Metallicasta ja muusta nähtiin, niin se on sitä samaa, en sano mitä koko ajan tulee radiosta. Totta kai ollaan aliarvostettu, mutta ei sinne tarvitse valittaa, että homma menee näin. No, olisiko siinä yksi syy, että te olette kuitenkin tehneet erittäin paljon työtä ulkomailla, eli olette oikeastaan enemmän ulkomaalainen bändi kuin suomalainen kuitenkin keikkojen määrään nähdä. Eikö kannattaisi panostaa vähän tähänkin kotimaahan vai kannattaako olla enemmän sitten kuitenkin tuolla Japanissa kierrellä, esimerkiksi just Kreikassa, niin kuin sä sanoit? Niin. Sekin on vähän silleen, niin kuin tein ei oikeastaan mennyt saada Suomessa mitään keikkaa. Nyt kun on alkanut olla ulkomailla enemmän keikkaa, niin nyt alkaa saada sitä Suomessa keikkaa. Joo. Se on mennyt tolleen vähän. Että se kun laulaa englanniksi, niin ekaksi kannukset yrittää muualla saavuttaa, sitten vasta tulla Suomeen. Että niin kuin jotain, niin kuin äsken puhuttiin, niin pohjaa sillä jutulla. Mutta toisaalta realiteetit on ne, että Suomessa 5 miljoonaa ihmistä. Ja yksistään Tokiossa on 22 miljoonaa. Johon se siis, kun on kuitenkin marginaalimusiikkia, että ei me pystytä, niin kuin, vaikka me oltaisiin joka päivä kaikki Suomen ykköslehtiä otsikoissa ja radioissa, niin me silti myös Jari Sillanpää sun ikää. Että ei se ole yksistään kiinni siitä, vaan se on ihan realiteetti, että tehdään tietynlaista musiikkia, eikä pyritä siihen kaupalliseen helpompaan ratkaisuun, että tehtäisiin everybody-musiikkia, joka kaikkia mieltäisi, kaikki pystyisi kuuntelemaan. Ei se ole se juttu, se ei ole lähellä sydäntä, niin mutta se on kuitenkin aina, että missä on enemmän porukkaa, niin siellä on taas enemmän sellaista jengiä, jotka ostaa meidänkin levyjä. Näin se menee. Niin te olette kierrelleet ulkomailla, just pääsääntöisesti Japani on ollut teillä aika kova alue. Ja nyt ilmeisesti Kreikka on noussut kanssa todella kovaksi suosiossa.
Entä sitten läntinen maailma, eli Länsi-Eurooppa ja siitä sitten Atlantin yli Jenkkeihin? Onko teillä ollut semmoisia tässä näköpiirissä vallotettaisiin valla? No siis näköpiirihan on laaja, mutta että meillä nyt tämä rundi, joka nyt lähtee. Me lähdetään nyt niin kuin 29.9. Lähdetään ekaksi on Saksassa yksi tai kaksi keikka muistaakseni. Tai siis on siellä useampia, mutta ekaksi on Saksa, Ranska, Espanja, Sveitsi, Italia, Kreikka. Että siinä nyt rupeaa olemaan jo aika hyvin. Voi sanoa, että Euroopan kierto, että jos on 7 maata. Ja mutta sitten niin kuin esimerkiksi Atlantin tolle puolelle Jenkkeihin, niin jos puhutaan nyt aluksi Jenkeistä, niin se on tosi paha sinne päästä. Aika vaikea. Et siellä on niin kuin isot levyyhtiöt, jotka jyllää ja silleen. Mutta meillä on julkaistu levy siellä, kyllä. Nyt heinäkuussa tuli pihalle. Mutta sitten taas ehkä Brasilia ja Argentiina, ne on taas helpompia sen suhteen, että sieltä niin kuin tulee, meillä on kotisivuosoite internetissä. Niin sinne tulee koko ajan fanipostia. Ne kysyvät, että miksi te tulet tänne keikoille. Mutta mä en tiedä, onko meidän levyä julkaistu siellä. Eikö ainakaan Kanadassa julkaistu, koska ne on importtina saaneet sitä sinne, muistaakseni. Että se on hankalaa, mutta senkin eteen tehdään duunia. Niin, kyllä moni suomalainen bändi, raskaammankin sarjabändi, on yrittänyt kovasti jenkkeihin, mutta usko tuntuu jokaiselta loppuvan kesken. Niin, se on. Jaksa on tarpeeksi pitkään yrittää vain, niin kyllä se, että jossain vaiheessa tulee jotain. Niin, jos tulee, mutta eihän, niin, jos tulee. Pakko se on kuitenkin. Ei me kyllä sillä lailla mitään ihmeitä odoteta. Että katsotaan, mitä tulee, että kaikkia plussaa, mitä sieltä sattuu tulee. Mutta englanti on taas sitten, jos puhutaan tästä amerikkalaiselle lähisestä kielestä tai maasta, niin se on ihan mahdollista. Sehän voi melkein unohtaa. Siellä on brittipoppia nämä, mutta se on ihan turha meidän sinne. Niin, jos Amerikan valloituksesta puhutaan, niin Miisa on hyvä esimerkki siitä, että tyttö markkinoi itseään kovasti jenkkimarkkinoille työntäväksi, mutta sitten taas tekee koko kesän duunia täällä Suomessa. Minkälaista markkinointi teidän mielestä on tämä? Ei minkäänlaista. Niin, on vähän paha mennä sanomaan mitään, että siis kun ei tiedä neitä se asioista sen kummemmin, mitä nyt on tosiaan, niin kuin itse sanoit, niin se lehdistä saanut lukea, että jos haluat kuulla meidän, mitä mieltä me ollaan jenkkimarkkinoista, niin se on hankala päästä Amerikkaan, että siellä on muutama iso levyyhtiö, muutama jakelija. Ja totta kai ne on kiinnostunut vaan näistä mainstream-tuotteista, just tällaisista, mitä Mariah Carey, mitkä muut siellä myy paljon, ja rapit ja nää. Että on se hankalaa, mutta meidän levy julkaistiin Amerikassa heinäkuun lopulla. Mutta se on sitten taas, onko levyyhtiö panostanut markkinointiin, sitä ei ole mitään hajua. Mutta ainakin positiivista palautetta on just tullut Jenkeiltä niin kuin e-mailina, tulee fanipostia tosi paljon. Että ne ihmettelee, että minkä takia bändistä ei kukaan tiedä siellä mitä, että on porukka on saanut tietää kavereiden kavereilta jotain ja sitten ne ostaa CD:tä. Kehyä tulee paljon, mutta se ei paljon auta, että se on hankalaa, mutta me työskennellään sen eteen kyllä. Ja varsinkin sitten ensi levyn tiimoilta vielä enemmän. Etelä-Amerikka on vähän helpompaa. Siinä suhteessa mä itse asiassa en tiedä, että onko meillä julkaistu esimerkiksi Brasiliassa, mutta siellä tulee vielä enemmän niin kuin tuollaista positiivista e-mail-palautetta, että ne haluaa sinne keikalle. Ja on vähän ollut semmoista huhupuhetta, että ehkä lähettäisiin jopa jo ensi vuonna Brasiliaan keikalle. Sitä ei ole mitään varmaa vielä, mutta töitä tehdään, mutta ei se mitään niin kuin ruusulla tanssimista ole, kuten ehkä jotkut antavat ymmärtää Suomen lehdistössä. Jos mennään Suomen rajoja sisäpuolella sitten vastaavasti levyn myynnissä ja markkinoinnissa, niin levyyhtiöt aika pitkälti kuitenkin tuuppaa teknoa. Mutta mun mielestä kuitenkin Suomi on hevimaa. Eli täällä kuunnellaan sitä todella paljon ja sitä myytäisi varmaan todella paljon, jos sitä enemmän markkinoitaisi. Minkä takia siihen ei satsata? Teidän mielipiteen. Voin sanoa. Niin siis. Osaatko sinä sanoa? Kyllähän mä osaan sanoa. No sano jotain. No onhan yksi osatekijä mun mielestä just näiden radioiden nämä urpo-soittolistat. Toimittajat ei saa soittaa kuin tiettyjä biisejä, se on ihan sama mistä ne itse tykkää tai mitä levyä ne ajattelee, että kuuntelijat tykkää. Niillä on tietyn tyylinen musiikki ja sä itse sanot sen musiikkityylin tuossa äsken. Et nythän on, mä en tiedä onko ne sopinut sitten salaisissa mietinnöissä, että esimerkiksi heavy rockia ei tule vertaan siihen listan myyntiin, paljonko heavy-levyjä myyään Suomessa tai jotain muutakin
musiikkia, se yksi tai heavy musiikkia, niin eihän sitä soita missään. En tiedä sitten mistä se johtuu. Ne ei tietysti tunnusta sitä tosiasiaa, että Suomessa menee näitä levyjä kaupaksi. Mutta edelleenkin niin ei Suomen yksistään kannata tietenkään hirveästi niin kuin meidän panostaa, että ei meillä ole mitään semmoisia Suomen valloitussuunnitelmia. Että katsotaan mitä tapahtuu ja eihän bänditkään niin kuin yleensä itse tuohon markkinointimeenikin osallistu paljon mitenkään. Paitsi just haastattelujen avulla, mutta ei me, niin kuin, se ei ole meidän käsissä. Että meillä on Suomen maahantuoja erikseen, joka hoitaa näitä hommia ja tälleen. Minulla on sellainen filosofia muuten noista soittolistoista, että itse asiassa joku mafia tappaa mun mielestä levyn myynnin sillä, että soittaa yhtä biisiä niin paljon, että se tukahduttaa koko levyn myynnin, että siihen kyllästytään. Näin on. Se on varmaan mahdollista. Et siinä mielessä te olette oivallisessa asemassa, kun Stratovariuksen biisejä ei soiteta Radiomafia-listalla, niin tavallaan. Levyt ei kuole heti. Ei ole varmaan kertaakaan tullut siellä, siis sillä lailla NS-vapaaehtoisesti. Että Klaus Fleming on soittanut, kiitos hänelle, omassa Metalliliitossaan ja sitten listallaan ne on joutunut soittamaan, kun ollaan päästy listalle, niin huomannut, että mikä kökköbändi tämä on, sitten on soittanut sitä. Ja sitten yksi haastattelu muistaakseni, jossa en tiedä, en mä kuulu sitä, mitä siinä on tullut, mutta näin se menee, sillä voi mitään, tai voi varmaan, mutta ei me voida, eikä itse asiassa paljon kiinnostaa ruveta sen asian eteen mitä tekemään. Miten te olette tuttuja tuon metalligenren kanssa tällä hetkellä, että kuinka paljon seuraatte, missä mennään heavyn ja metallin tilanteessa tällä hetkellä? On gothic metallia, on death metallia, black metallia, niitä on ihan mieletön määrä, niitä on kymmeniä ja kymmeniä eri lajeja. Minkälainen kehitys esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä on teidän mielestä metallissa ja heavyissä? Tämä on vaikea sanoa, kun aika vähän tulee itse asiassa seurattua noit silleen, että kuuntelee vaan vanhoja hyviä. Vähän sama vika, että en mä niinku, mullahan tietysti, niin, mä kuuntelen vaan sellaisia metallibändejä, joissa on oikea laulaja. Että en mä niinku, mitä huutoa. Että en mä kuuntele mitään trashia eikä tollasia koottia tai tollasia. Kyllä ne siis musiikissa menee, mutta tietysti kun mä ite, se on millä tavalla mä ite laulan, niin mä haluan taas kuunnella semmoista niinku, just että jossa on melodiat ja näin. Että, mutta sitten ei oo kyllä oikein mitään ajoa, että mitä Suomessa tapahtuu. Että mä tiedän, kun nää justiin nää muutama bändi, jotka on menestynyt. Ei näistä, niin Helsingissäkin varmaan aika paljon ja muualla niin kuin, uusia bändejä tulossa koko ajan, mutta ei mitään tietoa. Kun ei missään soiteta tätä musiikkia, niin mistä saa tietoa? Ei tiedä, ja kun sitten ei lehtiä oikein lue silleen, niin ei sit oikein osaa sanoa mitään. Sanotaan, että yhtälainen levymyynnillisesti kansainvälinen bändi teidän ohjalla on Amorphis, olette sitten tämän bändin kanssa tuttuja. Kyllä, me silleen niin kuin moikataan ainakin, jos nähdään. Sillä ollaan juteltukin, kyllä sillä ei tunneta. Mä en henkilökohtaisesti kyllä tuntee kyllä. Tolki kyllä tuntee erittäin hyvinkin. Mutta en mä tunne niitä, mutta niillä on kuitenkin hyvä meininki. Ja jees. No mennään teidän levyyn. Viides levy on Episodes. Se alkoi Fright Nightilla 89. Kumpikaan teistä ei ollut silloin paikalla, kun levy tehtiin. Mitäs toi bändin levyllinen taso teidän mielestä on kehittynyt? Kyllä kumpikaan kuin tuon Fright Nightin kuunnellut, että miltä nyt tuntuu, kun Episode on tullut ulos. No on se aika iso ero kyllä. Melkoinen. Huomattava. Että silloin kun noitakin, ketkä silloin oli bandissa sitä Fright Nightia, niin muistaakseni ne sanoi, että kuudes päivässä on miksattu ja äänitetty. Ja nyt me tehtiin melkein 3 kuukautta tätä. Ja silloin oli studio, mä en tiedä oliko se sama studio, mutta meillä on nyt Suomen paras studio ja parat miehet tekemässä. Että jälki on sen mukaista. Että tohtiin, niin kuin, tai ei voi sanoa, että tohtiin verrata kansainvälisiin huippuun, vaan meidän levyhän on kansainvälinen huippu. Siis tässä genressä, että onhan se muuttunut siitä ja näin se pitää mennäkin, että vaikka aika nopea kuitenkin ollaan nyt viime vuosina julkaistu levyjä ja ehkä uusi levykin tulee jo loppukeväästä tai alkukesästä, niin silti pidetään se rima edelleen tässäkin hommassa. Että ei ole tarkoitus mitään kakkaa julkaista. Että parempaa vaan koko ajan. Koko ajan. Se on hankala taas toi kehityssuunta pitää samanlaisena, mutta me tehtiin just demoja. Kyllä se kuulostaa tosi hyvältä, että jo demona. Näyttää ihan hyvältä. Jengiltä ainakin on tullut kauheasti positiivista palautetta uudesta Episode-levystä, eli se on saanut hyvän vastaanoton heavy-dikkareitten keskuudessa. Onko sen levyn vahvuus siinä, että siinä on hyvät, voimakkaat biisit, vai onko sen vahvuus siinä, että se on tehty, sanotaan nyt Suomen mittapuus mukaan, isolla rahalla, hyvässä studiossa, kaikki taustat ja tollaiset on ollut kohdallaan? Kyllä biisit on aika tärkeää toimia. Se on se vahva tekijä siinä.
kyllähän totta kai sekin vaikuttaa, että se kuulostaa hyvältä. Niin, kukaan ei jaksa kuunnella kuitenkaan siis vaikka olisi kuinka hyvä biisi, jos on kauhean niin, saa osaa soittaa tai laulaa niin. Ja äänitetty tuolla ja soittaa tuolla ja mikrofoni tai tuolla. Mm. Että se on se kokonaispaketti, että sitten me ollaan niin kaikki niin pyritty siihen tavallaan, mitä me voidaan tehdä. Eli me ollaan tehty kansista lähtien ja kaikki niin suunniteltu sille meidän mielestä viimeisen päälle. Että se, ei se sitten taas on mun mielestä oikein hyvä, että jos on niin kuin, tuollaiset sanomalehtipaperia kanneita sitten levy on tehty 400-500 budjetilla, ei se ole mitään järkeä. Ei niin. Se on se koko paketti. Paljon se maksaa, mutta kyllä mä oon tyytyväisiä. Mikä näissä biiseissä on tärkeää niin sanomassa? Onko siellä jonkinlainen sanoma vai onko siinä tärkeää se hyvä fiilis, että mikä niistä heijastaa? Sekä että. Mm. Että ekaksi jengille jää tietenkin mieleen se melodia. Että siinä pitää olla hyvä melodia. Sitten sen jälkeen kuitenkin ei sitä viiti taas ihan mitä sattuu laulaa, että kyllä me ollaan pyritty panostamaan sanotuksiin. Et meillä on, ne ei ole mitään sellaista niinku ehkä tyypillistä heavy rock sanotusta, mutta sitten taas, että kuitenkin puhutaan, että biisit lauletaan englanniksi, tehdään englanniksi biisiä ja ei olla syntyperäisiä englantilaisia niin, tai englanninkielisiä. Et onhan se tietysti, se on rajoite, mutta se on kuitenkin, fiilis on kuitenkin se, joka loppujen lopuksi keikolta välittyy porukalle. Kuten esimerkiksi eilen ja toivottavasti tänäänkin. Mm. Et se on se paketti siinäkin. Niin teidän musa ainakin sanotaan sellaista selkeää heviä, eli tekstit pitää tulla esiin. Mutta tuo aika jännä, toi, vaikka nyt norjalainen black metal, death metal. kauheasti miehillä on sanottava, mutta mun täytyy myötä, en mä niistä sanoista ota selvää, että mikä se järki tuossa on, että kauheasti on tärkeitä asioita kerrottavana, mutta sitten kerrotaan sillä tavalla, että kukaan ei ota selvää. Mm. Ei ole mitään järkeä. Paha sanoa, se sopii siihen tyyliin ehkä, mutta meille sopii tämmöinen. No mitäs teidän live-akti, minkälainen tullaan tänään Ponytailissa näkemään? No. Se nähdään illalla. Me kuitenkin ollaan aika visuaalinen bändi, on hyvät valot ja taustakankaat ja sitten mielellään juoskennellaan ympäri lavaa ja muutenkin pelleillään. Mutta se on hankalaa, kun lava on tämän kokoinen näin, niin sitten siinä on kerrota tekemään mitään. Vähän sama, kun oltiin Jyväskylässä soittamassa, että astuu askeleen, niin aina basisti kaatuu tai kitaristi. Ne on niin paljon pienempiä kuin minä. Niin. Tänään on vähän sama meidän. No tänään on. Se on mielellään, että soittaisi semmoisessa, että olisi kunnon lavaa. Kunnon niin kuin... leveä. Niin. Se vaatii. Meillä on kuitenkin, nyt tuolla rumpalilla on niin iso nakkikioski tuossa, että ei siinä niin kuin oikein, se vielä puolet lavasta, niin sitten siinä pitäisi siellä yrittää jotain temppuillakin. On se hankalaa, mutta... Saa nyt nähdä, eikö asia hyvin mene? No, vielä ei ole heviä saatu siihen astille, että virvelillä pärjäisi siellä. Juu, no, ei, mutta meidän ruppali virvelee ja tarvitsee oikeastaan edes mikin, että se lyö niin lujaa. Että tulee kyllä sanoma siinä perille ihan hyvin. Että. Siinä mielessä kyllä, mutta ainakin vastarit silti. Jengin kiinnostus on ainakin ollut kova, että toivottavasti tänään on tupa täynnä. Kiitoksia herrat ja oikein mainiota jatkoa teille. No, kiitos.